No joo, pikainen testi. Uusi kännykkä monen vuoden jälkeen ja tässä pitäisi nyt äänet toimia paremmin. Täällä on hontaa vähän varusteltu talvia varten ja oli nuo ajovalot pikkusen kellastunut, ei ne ollut pahat, mutta tässä nyt kun oli lämmin talli ja aikaa, niin hioin ne. Tuota niin, 800-sella, 1 200-sella ja 2 000-sella ja muovin kiillotuksella ja lumppulaikalla ja sitten akryylilakka päälle kilikolipullosta. Se tuota, no, minä en tiedä onko se hyvä. Tein ne tahon ne litkutkaan, mitä noissa tulee mukana, niin ei ne oikein hävisti pysy, se on vuosi kaksi ja ne on sitten samannäköiset, niin tuota. Nämä on tuota räylakkaa sitten käyttänyt. Ainakin asuntoautossa se on pysynyt hyvin. Katsotaan kauanko pysyy tässä.